No joo, täällä on vähän kansityömaa tuota kesken ja kansipahoinvaihto on menossa tuolla ja Jallu täällä vääntää vielä kaartaanin lenkkiä. Joo, kokeillaan saada nämä valmiiksi. Ei tässä nyt edes ole vielä kiirus, kun vasta huomenna lähtö. Niin, siihen on vielä monta tuntia. Oo. Auto saatiin käymään nyt ja kuulostais olla ihan hyvältä ja mitä mikä fiilis? Hyvä. Nyt vähän koitetaan, että pysyykö seokset ja kaikki muuten pelaa niin. Bussi rupee olemaan siellä lähtökuopissa kohti Turkua. Onko Ronilla ollut pitkä päivä? Vähän hymyilyttää. Se on ihan hyvä, kun oli 12 tuntia vetää, niin ilman pitää taukoa. Roni! Mitäköhän tuolla opetat tuohon tuo touhu? Ei vaan tämä huohotinpötin tuo. Tuleeko Jalmari hyvä? Paras. Niin kuin aina. Lähtöpäivä hitsuu hommat vielä. Kyllä. No vetäs. No se on syy. Romut kyyttiin ja menoksi. Matin matkakeittiöstä päivää. Ei usko, että on armeijan käynyt mielessä, kun melkein valuu tuonne ratinalle. Pitää laittaa vähän teippiä johonkin ympäri, että pysyy tuossa penkissä. Niin varmaan, niinku puhelin tuossa. Jos olis kengänpohjan reikä, niin tuo mies valuus sieltä pihalle. Niin no. Tämä on asiallinen. Joo. Tuo tekijän näköön. Tämä on justiin se. Hieno kun samaa. Monta leukaa kun saat? Eiku Nyt siitä. tästä vetää. Niin. Noin, tässä on vetää tästä. Mennään aika monta näin. Niin, mutta monta leukaa saat? No kyllä liikkuu olo. Pääsit suoraan lähetykseen. Samasta kuvasta. Piilomaino. No niin, nyt ollaan saavuttu pelipaikoille ja alkaa leidin pystytys ja auton otto tuolta meidän katamaraanin perältä. Täällä suoritetaan ilmeisesti öljyn vaihtoa. Vaihtuuko? Hiljookseen. Ei nyt mitään kiirusta. Vaan heti päästäis treenaamaan. Vedetäänkö tää vaan niin tiukalle kuin saa? Joo. Oisko nyt suuri jano? Ja sitten. Viime hetken viritykset. Jep. Syttyykö tabletti? Hiljokseen. Pemari oli ainakin heti valmis.
Ei ollut ensimmäinen kerta kun meille nuonkee. Ja. Että onko siellä vaan sitten akku tyhjä, kun se apuvirralla piti muutenkin laittaa käymähän. Niin. Siis se on ihan kuollut se akku, jos se on ollut, jos ei se ollut mitään eloa. Niin. Sinne niin saadaan se laturi. Ei se tarvikaan. Laitetaan se nyt hetkeksi laturiin ja annetaan tabletin, kun ei ollut mittariakaan äsken. Ei voi tietää mitä tapahtuu. Ei. Joo. Mukava lähteä tänne remppaamaan. No sitä. Kerropa Jallu nyt lyhyesti omin sanoin, mitä tässä nyt niinku tapahtui? Vituttaa. Ei pelaa. Mitä se joo nyt tapahtuu? Nyt kun ruvetaan virittämään. Ei kyllä nyt ei ruveta virittämään. Joo, ohjat mitä niinku. Siellä on Tevasuraa ja Olssomen. Tahella kaartuneenda Fonnolla. Osaatko Mattina ajaa sillä, jos se säädetään ruottiksi? Joo. Joo, aina säädetään. Tekisikö tuo tästä bensan paikkaa? Säädetään tähän. Ei vitullakaan. Ei toimi. Väännettynä, katsotaan sitä, että saa venttiilikoton pois, niin tää on voinut lähteä irti täältä pinnit tai joku dinaukset tai joku puristukset. Niissä oli huonoja puristuksia silloin jo, kato kun ne kinnaa noin lujaa, niin... Mutta voiko se, jos se vetää laihalle nyt, niin voiko olla, että virta loppuu, niin pumpulta ei tuu tavaraa? Ei. Mitäkään bensapaineet on ollut? No se näkee sitä lokista. Se näkee Niin. lokista. Mutta pökkää nyt tuon lataukseen silloin. No tänään sitä ei enää ajaskeli. Ei. Mut nyt ei enää para. On vähän puolimainen vielä. Mitä kokki tekee? Vittu, ei paljon maistanut saalta. No niin, Matti, kerros meille päivän yhteenveto, mitenkä meillä reenit meni. Päin persettä. Ei yhtään onnistunutta vetoa. Eka veto meni tuulesi konepeilille ja sen jälkeen rupesi auto prötäämään ja saatiin sitten onneksi Astilta ja Kellneriltä apuja ja Toppelta apuja. Saatiin tiedonkeruuta päälle ja niitä luettiin ja bensapaineet tippuu. Ja nyt ruvetaan siitä selvittämään, että miksi bensapaineet tippuu. Ne tippuu yhteen baariin heti kun ahdot nousi. Nyt ruvetaan katsoa polttoainepuolta, miksi paine tippuu ja toivotaan, että huomenna päästään vetämään täysillä kaasuilla. No, huomenna nähdään sitten kuinka meidän sepitykset onnistuu ja
jos Joo. päästäis sitten tuuttaamaan ihan täysillä ilman mitään suurempia probleemia. Näinpä. Toivotaan, että saadaan auto huomiseksi kuntoon. Yes. Huomiseen. Täällä on seppien väsäykset. Mitä tässä nyt niinku tapahtuu? No mä laitoin siihen. Polttoainepumpun vaihto. Tästäkö se nyt johtuu, että se prökäs? Tuski. Korjata. Päät yhteen juuri. Kopsahti vaan. Sitä autoa ajetaan toistepäin. Ei meillä päin. Mä oon tottunut tekemään kaikki vähän erilaisia. Sä oot Ernu, eli erilainen nuori. Ernu. Pitäisköhän mun perustaa Ernut R.I. Ja sanoa vihreille, että vaihdetaanko hallitus? Onko se paikoilla? Joo. Oliko tää se alkuperäinen? Kuulosti siltä, että meni perille. Ei kun tää on vittu hyvä nyt. Joo vielä. Toi on sama. Pidä peukut pystyssä. Tämä on mitään. Väliä. Kumpiko näistä pikoon? Äijä kun viimeiseen saakka. Nytkö auto pelaa? Auto pelaa, mutta etupäästä katoo pito. Muuten tuntuisi toimiva. Toimii joo. Ilo! Joo. Mitäs täällä tapahtuu? Alustan pultit katsottiin läpi ja kellas oli kaikki kiinni. Ja otan tosta nunnus takapuskua. Joo, vähän
Niin, se rupeaa vissiin auto osumaan käteen ja tuntuu pelaavan. Ja... Joo, mutta ei se osu aivan käteen, mutta toimii. Joo, näytti jo aivan hyvältä tuo. Joo, mutta se on rajoitintavasti ajamista, että se on tosi hankala ajettava. Ja Välitys on vähän huono ja se on vähän hankala ajaa nyt, en tiedä pitääkö sinne laittaa vähän pois pitoa tai jotain. Jos saat niin 1 ja 6 syvemmältä takana. 1 ja 6, joo. Joo, ja 5 jälkeen se käyttää käsijarrua, että se on vähän sellainen. Myös ne ohjaa koko. Kun tuo keli muuttui tämmöiseksi kosteaksi, niin sovittiin kuljettajien kanssa, että he saa yhden lämmittelyn tuosta. Pääsee testaamaan vähän muuttuneita olosuhteita. Tänään on Snellmanien veljeksistä. Sitten on Juho Leinonen, kilpakuljettaja. Toroff on myös ajanut kilpaa. Ja Janne Veikkanen, oikein Suomen mestarikin päässyt. Tosissaan tänään tässä ajetaan 3 luokkaa, eli pisteitä. Joo, hetkinen. Emmi Härmiä sai 57 pistettä. Hänellä oli ensimmäisestä ajetteluvedosta 83, joten hän 83 pistettä jää voimaa. Ja siellä siis Matti Haapala ensimmäisestä vedosta 0 pistettä, joten nyt olisi pakko saada tästä toisesta vedosta sitten pisteitä. Makkaran syöntiä on kuvattu tässä 1,5 minuuttia. 4 litraa. Saapaa yleensä 5. Näkee mitä varten me ollaan kunnossa. Niin. No joo. Mitä mun piti sanoa sitten? No mä just mietin, että niistä lajittelu... Tai... Saatana, kun yrittää täällä jotakin tehdä, niin ei onnistu mikään. Mikä ei mene kohtuudella. Mikko, laitatko vähän ääniä pienemmälle? Osaatko tuosta laittaa? Joo. Vähän sieltä. Sille Kaukonen vei. Niin, lajittelusta kerron Matti vähän jotakin ja sitten nyt on ajettu lajittelun 1- ja 2-veto, niin kerro vähän nyt radasta ja autosta ja touhusta. No, Eero Ylisipilä 11. siinähän kävi niin, jotta ekasta tuli 0. Auto kävi pikkusen suorana tuolla takamutkassa, niin siitä tuli 0. Sitten toisella vidolla oli aika hätiköintiä, niin sain jo 5. Oliko se 54 vai 55 pistettä? 55, niin niillä päästiin juuri 16. Siinä monella olisi vähän autoa ja muuta ongelmaa, niin sitten se oli tavallaan meidän onni, kun me ettiin niin huonosti, mutta se on semmoista, pisteet mitkä pisteet, ja nyt tavallaan alkaa se kilvanajo, että katsotaan kuinka menee, mutta ei ole oikein luotto kohdallaan vielä autoon ja ei ole keritty yhtään ajaa tuolla autolla, se on tosi huono käyttöalue siinä ajaa ja en mä tiedä. Ei jotenkin sovi kyllä yhteen, että vähänkin kun nostaa kaasun, se heti puutuu, että sieltä niinku väännöt katoo heti. Siellä ei ole osakaasulla yhtään vääntöä, sitten se lähtee heti alaspäin ja sitten taas kun vedät kaasun pohjaan, se on heti rajoittimella. Suuri yllätys ehdottomasti tuossa On off. Niin, on off tyylinen ajaa, niin se on tosi paska ajaa. Ja sitten kun on vielä tällainen liukas keli, niin sille ei pysty yhtään korjaamaan. Niin. Ihan ok. Mutta ei siinä mitään. Hasti ja Peltola. Kokeillaan lähteä kaavioon. Me pistettiin molemmat Tempoamaan. 3. Näillä mennään. Siellä on 5 parhaan joukossa 4.
Haapalan syöni Lahnakoskella. On 10 minuuttia korjata tuota autoa ja se on juuri ihan tuota pikaa valmis ja hän pääsee juuri tuonne takaisin line-upiin. Sitten jatkaa pari päin. Ei haluttu lähteä tuosta top 3 jamaa vielä vaiheessa. Top 2 mennään Matti ja Tero Lahnakossi. Pitäis jotenkin saada varovasti pois sieltä. Nosta vielä. Mitä siellä Matti tapahtui? Te vähän osuutta yhteen. Mä vähän tumppasin, niin tuli kylkeen. Joo, sieltä meni Lahnakoskelta vähän raidetankoa jotakin pientä ja meiltä meni jotakin. No vähän niinku raidetanko, mutta suurempi pultti meni tuolla takatukivarressa. Joo. Syököksi ja näköjään lokari ja etuovikin meni. Onneksi jo unipaas. Hyvä niin. Täällä on Seppälä jo. Täällä on varapäällikkö varikolla. Mikä on ylennyksen kuvaama. Mikä on tilanne? Tilanne on se, että tehdään vähän remontteja ja jatketaan ajoja. No niin, se ei ole tämän monimutkaisempaa, että täällä on kuljettaja odottaa, että pojat tekee autosta uuden ja täällä on. Sieltä ollaan hyvällä suoritusalalla. Sander löytää sieltä tietysti klippipointtia, mutta jotain käyhän ajautuu tuon 3. klipin kohdalla ulos. Ja Haapala sitten ihmettelee vähän paremmin, että tämä vastuutaan pitäisi tehdä, mutta täällä on mokaalassa tuolla Haapalalle, näin voisi kuvitella. Sillä eri tehtävä on sitten kotiin. Sieltä Haapala menee kohti ykkösklippiä, Sander seuraa siinä perässä ja Haapala keilaa tuon 3. klipin kokonaan. Tässä taas tuomarissa päästytään ja sitten, että kumpi oli pahempi noula kuin ja tästä parista joudutaan myöskin ajaa sitten OMP näin vähän arvelinkkiin, että käy kun tosissaan he saivat heti lähtöluvan siellä Kelnerillä. Haapala Matti seuraa. Kelner tulee vähän hassua ajolinjaa ja keilaa tuon ohjaavan keilan tuosta heti ja pyörähtää sitten tuonne 3. klipin kohdille. Ja Haapala joutuu tietysti jatkaa leikin kesken siinä kohtaa, ei ole mitään järkeä jatkaa. Ja tosissaan Matti Haapala edellä ja Sander Kelner, ja nythän on se tilanne, että nyt on löydettävä se voittaja tästä, tämä one more time, sitä ei voi enää uudestaan ajattaa. Ja siellä Kelner nollasi oman vetonsa tuonne 3. klipille. Se mitä Matti teki sitä ennen tuossa seuratassa, en osaa sanoa. Haapala ajaa nyt edes rauhallisen hyvän suorituksen. Sieltä Kelner tulee hyvin iholle, mutta sumputtaa itsensä ennen 3. ja sitten taas tuo Haapala tyylikkäästi keila kerrallaan heittää tuossa noin 3. keilasta ilmaa. Ja siellä katsotaan videota ja mietitään videoista, yritetään etsiä niitä virheitä, millä tässä nyt saadaan tuo voittaja aikaiseksi. Johtavat verrat on käyty läpi, käydään näitä seuraamisvetoja läpi, katsotaan kumpi hoiti niitä paremmin. Ja tästä parista menee jatko, yksi Sander Kelner. Tää oli hankala, kun ei ollut. Heti kun tuli
piton! Se piti potkia kytkimellä. Oja kun meistä varmaan touhuutta. Joo, sillä autolla ylitetään keilat taas. Se oli kyllä aina tuo sama keila. Se vaan se on niin liukas se ruojatien paikka, se meni aina pitkäksi. Niin ja kun välistä on pitoa saatanasta ja välillä luistelua. Joo. Siinäkin siinä eikö sitten keuka auttaa, koska takapyöriä tuli tuohon, niin takapyöriä tuli pito, niin se meni keukan mukana. Ja tuli raakemo pito. Tää pitää vähän säätää nyt, kun saa moottori. Tää paine laakeri, kun vaihtaa sitten. Paine laakeri vaihtaa ja sitten... Ota moota irti. Ei vedä nyt niin kiireellä. Tavallaan säilyy autoja ja tiedetään missä vika on. Tiedät vaihtaa vaan laakeri, se asetelma on muuten Niin, se muuten toimii niin. Ja se on nopea vaihtaa. Tsekkaamaan asetelman siinä, kun on vähän ajettu, että onko se luistanut tai jotain muuta. Ei se oo. Niin, kun se ottaa niinku vielä oikein, että se ottaa kiinni hyvissä ajoissa. Kyllä se on niin rallitettu. On. Mutta on raaka tuo pito, en mä ainakaan osaa ajaa tuolla asialla. Ei, mutta nyt vaan sitten vähän reeniä. Niin, ja sitten kun saa voimaa lisää siihen, niin se on eri asia taas. Se on semmoista potkimista ja hätää. Ja saa sen käyttöalueen. Niin, se on kyllä paljon kun sen kaasun saa, kun nyt se on joko se on päällä tai se on poistekaan. Pikkusen himmaa tonne turvaan, että ohjaa ja sitten painaa pikkusen lisää kaasua, niin se on jo sitten yhtäkkiä. Kyllä mä sanon, että se sitten sopii sulle paremmin muutenkin. Ja paljon paremmin hanskahan, kun siellä oli vähän pitoa. Niin. Sai oikein hyviä. Tuloako hyvää materiaalia? Mennään käydä katsomaan. Varmaan hyvä se. Loppuhuija. Free rein and the run down into that first initiation. That car was super good, told you, said the big 2 and 5 tires on the back. Robert not scared, wants to get up on the field, wants to find out if he can make it through. In the junction, from Stack on finish, he puts that car on angle. Hammers on the Robert Perrin up now. Work his way into the group and up to outside zone 4. Robert Perrin, they're super not scared. Almost takes the back end off of the Nyt kun tuolla linjoja pitkin tuo akkuu Nukkuu Matti lasten. Illoin kulkee, heittää unihiekkaa. Päivän leikit aika loppuu.